Oikein hyvää iltapäivää Inderes TV-kuulijat ja kattelijat. Boreolta eli entiseltä yleiselektroniikalta tuli tänään aamulla kuunnelijaraportti ja käydään sitä yhtiön toimitusjohtajan kanssa tällä videolla läpi. Kari, kertoisitko alkuun lyhyesti vähän Boreo-nimen taustasta ja mennään sen jälkeen varsinaiseen operatiiviseen suoritukseen? No, toki Joonas. Tosiaan yhtiön nimi ja konsernin nimihan muuttui helmikuussa yleiselektroniikasta Boreo Oyj:ksi ja yleiselektroniikka tulevaisuudessa jatkaa sitten elektroniikkateollisuuden komponenttien jakeluliiketoiminnan harjoittamista entiseen malliin ja sillä vanhalla mannekkaalla brändillään tämä konsernin nimenmuutosprojektin osalle me oltiin asetettu muutamia päätavoitteita eli kuvata tätä meidän pohjoista toiminta-aluetta ja sitä kautta meidän niin kuin toimintaa ohjaavia periaatteita ja käytännön näkökulmasta myös se, että se toimii, se on sointuva ja vapaana ja kansainvälisesti myös hyvinkin toimiva ja tämä Boreo-nimi jossa taustalla on pohjoistuuli tarkoitus, niin mielestäni oikein hyvin nämä tavoitteet täytti. Kyllä. Sitten miten teidän kuunnelija oikein sujuu? Joo, kyllä kuunnelija oli odotusten mukainen ja taloudellinen tuloksentekokyky oli hyvällä tasolla, 7 miljoonaa liikevaihtoa ja operatiivinen liikevoitto 6% oli oikein hyvä ja odotetun kaltainen lopputulos. Koko konsernia koskien oli edelleen niin kuin ilo huomata se, että tässä koronavirus aikana ollaan kyetty menestyksekkäästi operoimaan meidän kaikissa liiketoiminnassa muutamia nostoja jos otetaan esille, niin ilman muuta siihen pitää olla tyytyväinen, että meidän Suomen liiketoiminnassa Masinery, yleiselektroniikka, Noretron koskien, jossa ollaan tehty uudelleenjärjestelytoimenpiteitä viimeisen vuoden aikana kesän jälkeen, niin nämä yhtiöt jatkoivat erittäin hyvää operointia muutosten keskellä ja siitä täytyy olla tyytyväinen. Sen lisäksi yritysostorintamaan liittyen, niin se, että Mottikolmion haltuunotto meni hyvin asiakkaiden ja toimittajien päässä ei ole nähty merkittäviä toimintaan vaikuttaneita niin disruptiotilanteita, niin siihen voi olla tyytyväinen ja liiketoiminta on lähtenyt meidän osana meidän konsernia hyvin liikkeelle. Se on ilman muuta hyvä asia ja sitten voi nostaa raportissa nostetun mukaisesti meidän Venäjän liiketoiminta erinomaisen suoriutumisen viimeisen kvartaalin ja koko vuoden aikana. Kyllä. Jos siirretään katseita peräpeilistä takaisin tuulilassiin, niin minkälaisissa tunnelmissa teidän liiketoimintojen uusi vuosi on käynnistynyt? No kyllä oikeastaan se niin kuin viime vuoden lopun kun performanssi tai toiminnan moodi on jatkunut tässä alkuvuoden aikana loppuvasti mennään eteenpäin. Isona trendinä, mitä oikeastaan nähdään kaikissa meidän tai hyvin suuressa osassa meidän liiketoimintoja, niin on haasteet toimitusketjussa, eli komponenttien saatavuus on useallakin toimialalla merkittävästi heikentynyt, toimitusajat ovat pidentyneet ja logistiikkakustannuksiin selvästi painetta tulee ja tähän vielä lisämausteena myös Brexit-teema lisättynä, niin nämä on semmoisia selkeästi meidän niin kuin alkuvuoden ja varmasti koko vuoden aikana meidän toimintaan vaikuttavia asioita. Elektroniikkateollisuuden puolella kuitenkin niin kuin yleinen kysyntänäkymä on varovaisen positiivinen ja
ja muutakin meidän muissa teollisissa liiketoiminnoissa ja muissa teollisuuksissa, niin siellä se niin perusnäkymä on viime vuoteen verrattuna niin tällä hetkellä niin kuin stabiililla pohjalla. Miltä teidän liiketoimintojen kilpailuympäristö tällä hetkellä näyttää ja oletteko havainnut jotain rakenteellisia muutoksia siellä viimeisen vuoden aikana? No tässä ehkä muutaman noston voi tehdä, jos katsotaan meidän liiketoimintojen suoriutumista viime vuoden aikana, niin kun Venäjän liiketoiminnasta ollaan puhuttu ja siellä ilman muuta mentiin niin kuin suhteessa markkinaan oikein niin kuin hienolla ja mallikkaalla tavalla. Sama koskee myös meidän Mäsinerin metallityöstä liiketoimintaa, jossa pärjättiin erittäin hyvin suhteessa toimialan keskimääräisiin tilastoihin tai jotain keskimääräiset tilastot indikoi. Sitten muilta osin niin voi todeta, että meidän tekemään siinä yleisen työkan puolella niin se suorituminen on peilannut sitä meidän loppuasiakkaiden kysyntänäkymiä ja hyvin käsi kädessä vaihdellut tuosta viimeisen vuoden aikana. Kyllä, ja sen suurempia rakenteellisia muutoksia ettei ilmeisesti ole vielä viimeisen vuoden aikana havainnut. No ei, kyllähän meillä jatkuvasti tapahtuu muutoksia päämiesportfoliossa ja luontaisesti myöskin niin kuin yrityskauppojen kautta on meidän portfolio merkittävästi laajentunut. Muutama nosto on ehkä konsernitasolla hyvä nostaa esille, eli tämä meidän uusi raskaan kaluston liiketoiminta ja siihen sitten kuuluva Sani liiketoiminta nykyään sitten Ruotsissa, Suomessa ja Virossa, niin se on ilman muuta niin kuin merkittävä lisäys meidän portfolioon ja siinä nähdään kasvumahdollisuuksia. Sitten on muun muassa Mäsinerin puolella tullut tuonne rakentamisen kaluston ja rakentamisen toimialalle uusia edustuksia esimerkiksi surumipumppujen osalta. Kyllä. Viittasitkin jo tuossa lyhyesti joulukuun lopussa tehtyä PM Nordic ja Sani Nordic yritysjärjestelyä. Avaisitko vielä vähän tarkemmin sitä, että minkälaiset yhtiöt on kyseessä ja minkä takia ne sopi teille niin hyvin? Joo, eli kyseessähän on Putzmeister-tuotteiden, eli lähinnä betonipumppuautojen edustus sekä sitten Sani maanrakennuskoneiden edustukset Ruotsin markkinalla. Ja ennen tätä transaktiota niin nämä kyseiset edustukset olivat jo osa meidän konsernia ja liiketoimintaa täällä Suomen maassa ja myöskin viime vuodesta alkaen tuolla Viron markkinalla. Ja siinä mielessä pysyttiin niin kuin hyvin lähellä sitä niin kuin meille tuttua tekemistä ja tässä Suomen ja Ruotsin välillä on viimeiset vuosikymmenet tehty yhteistyötä ja yhteistyötä organisaatioiden välillä ja sitä kautta on niin hyvä pohja rakentaa tästä sitten yhteinen kokonaisuus. Lukujen mielessä niin siellä 10-15 niin kuin vajaa 15 miljoonaa euron liikevaihtoluokassa operoivat yhtiöt kokonaisuutena ja siellä noin 8% suhteellinen kannattavuus historiallisesti. Meidän ajatuksena transaktiossa oli, niin kuin nyt sitten uudella rakenteella ollaan myös lähdetty tähän vuoteen, niin oli muodostaa konsernin uusi liiketoiminta-alue, joka muodostuu sitten Sani ja Putzmeister edustuksista kolmessa eri maassa, eli Ruotsissa, Suomessa ja Virossa. Nähdään tässä niin kuin merkittävää mahdollisuuksia liiketoiminnan kannattavuuden parantamiseen parhaiden käytäntöjen jakamisen kautta eri maissa ja myöskin synergioihin esimerkiksi tuolla ostojen puolella. Sani isona erittäin merkittävänä maanrakennuskoneiden valmistajana maailmanlaajuisesti niin laittaa merkittävästi paukkoja tämän pohjoisen Euroopan ja Euroopan niin kuin kasvun ja markkinan luomiseen ja sillä reissulla halutaan heidän kanssa olla mukana ja sitä kautta nähdään myös merkittävä kasvumahdollisuus tässä tulevaisuudessa näihin liiketoimintoihin liittyen. Ja
Ja tota, sit viimeisenä on hyvä vielä mainita se, että tota, yhtiö niin kuin kulttuuripohja sen johdosta Rickard Carlssonista lähtien, joka on nyt sitten tämän vuoden alusta osa meidän konsernin johtoryhmää, niin koko organisaatiossa on hyvin terveellä pohjalla ja meidän ajatusmaailman mukainen kulttuuri olemassa ja nähtiin, että se erittäin hyvin sopii tähän meidän tuota Boreo perheeseen ja siinä pystyttiin ihanasti tikkaamaan niitä bokseja, joita yleensä näissä kaupoissa halutaan tehdä ja tota, hyvällä tuota noin niin, tekemisen meningillä ollaan lähdetty alkuvuoteen tämän uuden liiketoiminnan kanssa. Hyvä juttu. Loppuun vielä, kertoisitko meille, mitkä on Boreon keskeisimmät kehityskohteet vuodelle 2021? No tota, tietenkin iso asia on konsernille se, joka jatkumoa tähän nimimuutokseen. Se, että 4.3. tullaan tuota järjestämään virtuaalinen tilaisuus, jossa konsernin uusi strategia lanseerataan ja juontaisesti sen ympärillä sitten tuota, sen strategiatoteutuksen käynnistys ja jatkaminen on niin kuin merkittävästi agendalla ja tota, sitten samaan aikaisesti tuota, tehdään töitä meidän liiketoiminta-alueiden omien strategioiden kanssa ja kirkastetaan niitä ja myöskin tuodaan sitä linkkiä sitten konsernistrategian kautta siihen, että missä määrin me pystymme sitten Boreo-alustan kehittämisen kautta auttamaan näitä meidän liiketoiminta-alueita ja luomaan arvoa meille liiketoiminnalle sitten niin kuin isommassa mittakaavassa yhteisen toimintatapojen niin luominen ja juominen ja niiden mukaan toimiminen on ollaan tässä siinä alkuvaiheessa ja sille polulle ollaan lähdössä, että tekemistä tulee positiivisessa mielessä kyllä piisaamaan alkanena vuonna. Hyvältä kuulostaa. Kiitos Kari vastauksista. Onnittelut vielä menestyksekkäästä muutosvuodesta 2020 ja paljon tsemppiä Boreon ensimmäiselle kalenterivuodelle.